kun tuli Jyväskylän lyseoon, niin Lievestuorella ei vielä ollut lukiota. Ja lukion suoritettua, niin jäin sitten Jyväskylän yliopistoon 66 syksyllä. Poliittisuus tuli mukaan esimerkiksi, kun herättiin näkemään, miten epäoikeudenmukaista oli apartheid-järjestelmä Etelä-Afrikassa. Kaikkein suurin politisoiva tekijä oli Vietnamin sota. Ja se herätti näkemään oikeastaan laajuudessaan ja merkityksessään vasta 67-68. Ensimmäiset Vietnamin sodan vastaiset mielenosoitukset Suomessa oli 68. Silloin kun mä tulin opiskelemaan tänne ja 68, kun vaimoni Marjatan kanssa poltimme ylioppilaslakkimme palavassa autoromussa vapunpäivänä suuren mielenosoituksen jälkeen, jossa sekä työväenpuolue, kaikki työväenpuolueet ja yliopiston ylioppilaskunta oli mukana. Minä ja vaimoni ja Ismo Porna ja hänen vaimonsa Virpi ja sitten Rauno Rassi, ainakin me viisi poltimme ylioppilaslakkimme. Se oli vastalause sille, että Suomi oli vielä siinä määrin luokkayhteiskunta, että köyhien perheiden lapsilla ei ollut varaa käydä lukiota eikä heillä ollut mahdollisuutta mennä yliopistoon ihan taloudellisista syistä. Ja tietysti me vaadimme kaikenlaisia opintososiaalisia etuja. Me vaadimme opintolainoja, opintotukea, opiskelija-asuntoloita, opiskelijoiden terveydenhuoltopalveluja. Ja muutamassa vuodessa nämä kaikki sitten saatiin aikaan. Ja jyväskyläläiset oli kyllä hyvin paljon niin kuin vetureina tässä prosessissa. Oli siinä tietysti paljon hyvää henkeä myös tuolla Suomen ylioppilaskuntien liitossa.